Kaikki valmiina muut. Sulla on vähän kissua tätä kakkapäivää. Ei oo mökillä ajellut. Ei oo kyllä vielä. Ei oo talvet täällä näillä. Ei tarvii. Sitten oli siellä nappaa. Joo. Hieman repaleista, mutta susta ihan joo, mutta hyvä. ei ja niin se on. Semmoinen mitä ei teipillä saa korjattua. Sitten sammuttimen kun näytät, mutta se on taas niin. Joo, mistä puolesta? Joo, se on siinä. Se on lukko hienosti esillä. Joo, ihan varmaan tarkoituksena. Niinpä justiin se on aivan varma kiinni. Kyllä, ihan justiin. Olen samaa mieltä, että pyörä on säätyä ja turvallisuushäiriöiden mukaan sinne allekirjoittaa. Siinä. Tuosta. Kiitos. Kiitoksia. Sait sä uuden kiirtsikan? Mä sain lisää taas joja. Jumalauta. Satasella saa tällaisia. Aika halpa. Sitten lähdetään katsomaan miten Iiro pärjää. Supersti. Noin, pikkasen pitää olla tarrassa ruttu. Ei se muuten näytä hyvältä. Noin. Joo niin, kyllä nyt on hyvä. Nyt on 4, 5, 5, 4, 0. Joo, 10, 2, 3, 4, 5. Se on tossa about. Siinä on 50. Joo. Vittu kun pieni punainen hentoinen viiva siellä, mitä vittua siellä vilkkuu. Joo. Mä koitan tonnekaan. Joo. Toi tarvitaan tää, mihin se katosi? Tossa. Sinne se meni. Jep, pyöri. Sitten se on toi. Joo. Joo. Se on ehkä 4,9. Joo, se on hyvä. Ihan hyvä. No. Juu. Niitä ei sitä pitää vähän pumpata, mutta jos Juho starttaisi. Juu. Niin. Tai mut siinä Juho voi tehdä molemmat, startata ja kaikki ne. Sieltä tulee no, se jää jumiin. Vaihdetaan, mä otan sen sitten. Tämä on varmaan huono. Otti jotain tällaista, otit pistää sitten. Tällaista. Niinku. Se ottaa, sieltä tulee muuten liikaa. Tää toimii nyt. Joo, pyörii. Tuu Valmo hommi. Huuhteleessa. Eli tulpattaa aina veke heti lähdön jälkeen. Säkin voit tehdä se. Voitte Juhon kanssa tehdä kimpassa. Onks vaan yksi työkalu? On, mutta kun otetaan vaan 2 tulppaa. Täältä puolelta vaan. Ei saa ilmaa sinne huuhteluaikana. No, Kohta mennään. jännittääks vähän? Ei vähän. Ei paha, ei paha. Aika fine. Hyvä. Tulpat varmaan vaan.
Sä pääsit. Mä otin, se oli sama kohta sun kanssa. 2 sekuntia. Varmaan sitä luokkaa joo. Sitten se kävi yhdellä. Kyllä se silleen, mä niin tossa kohtaa tuntee ihan täysin, että vittu veto loppuu ihan vaan vittu, teke vaan. Anteeksi. Sen kuulee. Joo. Sellaista tänään. No mut hei, tänään ehditään vielä uudestaan. Joo, totta. Ihan paskaa. Sutisisi. Oli Kallellasi ja sit se sutisisi. Lauta oli kova suoritus. En mä siitä kerro. Kivaa. No se sitten nyt kuinka paljon sä ajoit? En mä. 76 kai vai mitä? 314. Okei. No joo. Kyllä se loppuu vähän kipitti jo silleen. Kyllä se tuntuu, että siellä on vähän menoin meni. Kaikki pysyy heinä. Toistaiseksi. Onneksi olkoon, sulla on lisenssi. Saat huomenna ajaa kilpaa. Tiedätkö miten paljon tää tulee maksamaan? Todella paljon. Nyt se on heti vittu 400. Saat syyttää. Kiitos. Oho, ihan makea. Kiitos. Siistiä. Hei, mahtavaa. Oo, sepö. Voi sentään. Mennäänkö ajaa uudestaan? Saat valita vai otatko molemmat? Tää on halvempaa. Mikä se on? Kilpapäivä, miltä nyt tuntuu? Aika hyvä, ei oo. Rento fiilis. Rastit lähtee. Joo, ei ole laastareita. Tää on vähän huono lähteä täältä. Pasi on tehnyt niin hyvät teipit, että ei haittaa vaikka on vähän roudarit teppii pinnassa. Kiitos Pasi.
Telmo, tosi loivia mutkia ja koeta kattoa väliin vähän taakse, missä mä tuut. Ja sit suoralla saa vetää melkein niin täysin. Noniin. Sisäkurviin! Mennä vaan! Vetää kaasu pohjaa! No, Se vähän herra kuljettajan mielessä tuntuu, että se hieman kampesi, niin otin pois. Eli vähän pitkäs. Joo. Mä huomannut, että se oli tässä saatana. Mä pystyn kääntämään tuollakin kyllä ympäri. Ei, kato, mulla on vesipullo tässä, pakko niin vetää jo. tänne. Joo. Ei, kato, sä et voi tolleen tehdä. Se pitää tulla siihen eteen aina. No. Tässä on just se ongelma, kun mä voin jarruttaa, se pysäyttää tää nurin tonne. Juu. Onko se bensa loppu? On kyllä yhteyden tää. Niin. No en minäkään. Siksi pitäis katsoa, että se on bensa. Minkäsmoinen vetonaru siinä on? Jätetään Elko tänne tankkaamaan.
Oli jo ihan makea. Ja sit se ajaminen oli tämmöstä. Joo, mä katsoin, että Marko tuli kanssa aika lähelle siihen. Mä vittu, ei tässä vittu. Mä luotin, että se olisi nostanut kanssa. Hyvä näköinen, kun välillä olitte niinku vierekkäin molemmat eri suuntaan, niin molemmat kantaa eri suuntaan. Joo. Mä huomasin siinä päästä, se oli ihan pikku pinossa. Joo, se lähti vähän voppaamaan. Se oli vähän kantilla. Oli se vähän jännä. Aika siistiä, aika makea. Joo, se oli ihan voitettavissa. Oli. Ei se mitään. Ei sitä pystytä. Joo, ei siinä. Pyörii. Heissuli meidän rakkaat kuulijat. Ihan listi ollut lisenssio hallussa ja 76 jotain, päälle 300. Kiitos siistiä. Anteeksi kiroiluni, mutta ihan siistiä. Kiitos Elma. Kiitos Juho. Kiitos Iiro ja Marko. Vittu jeestettyä, kaikki elppimässä. Kiitos Harrille, pääsponsori Harrille ennen kaikkea. Ja kyllä mä luulen, että ensi vuonna varmaan jatketaan. En mä tiedä. Kiitos katsojille, palaamme ehkä. Hei hei.